Koskas bebeä? Kautta kärsimysten voitto, kävi matka Jeesukseen, niin myös Herran kansa johtaa, muuton tie viennyt. Katso, mitä elku pyrki, maan on Herran luvamaa. Kautta kärsimysten voittoon käy myös ristikunnan mies. Askeleissa Herra nälkää seuraajansa aina vie. Aivan valtakunnan sielen murheen mukaan peitetään. Kautta kärsimysten voittoon, kaistun vie tie vaikka kynnys joskus vie, taisteluissa kuumaan. Jeesus voitti kuulla kansasta, Israel sai kannan
on suuri. Onko tuli? On. Kun Herra antaa kuulla nyt oma äänensä, niin silloin soi yölläkin laulu. Uudelle nouse, siellä kohtaat sä Herran ja hänen suuren kunnian saa. On Israelin Jumala suuri, on Israelin Jumala suuri. Äänensä kaikuu on sana. Siitä on nyt 42 vuotta heinäkuussa tullut, olen silloin luovuttanut elämän Jeesukselle. Ja se oli vähän semmoinen hassu tilanne, kun kysyttiin, onko täällä ketään, joka haluaa luovuttaa elämänsä Jeesukselle. Ja mä olin jo menossa kasteelle. Ja mä en ymmärtänyt sitä, että miksi Herran Pyhä Henki puhuu mulle sillä lailla, että sun pitäisi mennä tuonne. Ja mä en päässyt siitä irti, että kun pyydettiin, että tuu sinä tänne, joka et ole vielä luovuttanut elämää Jeesukselle. No minä lähdin sinne eteen ja Hautaniemen Sirkka oli silloin evankelistana ja no kyllähän hän kahtoi minua vähän ihmeissä, että koska minulla oli jo kasteelle menossa. Niin mä menin sinne sitten. Ja siinä hetkessä polvistun alttarille, luovutin elämäni Jeesukselle. Ja saman tien, kun se telttakokous loppui, niin autolla lähdettiin sinne Pikkulammelle, jossa kastettiin. Meitä oli kaksi. Satokankaan Timo oli toinen ja minä olin toinen. Niin jotenkin se tuntuu vähän ihmeelliseltä, että nämä Herran tiet, että kun oltaisiin kuuliaisia aina, mitä Jumalan Pyhä Henki puhuu meille. Ja mulla oli aamulla, kun mä aamuisin luen Raamattua, että se on mulla ihan vakio, että kun mä herään ylös ja siinä kahvia keitellessä, niin minä avaan tämän mun Raamattuni, mikä on aina minun keittiön pöydällä. Niin mulla tuli vaan ensin mieleen, että Herra on minun paimeneni, ei minulta mitään puutu. Ja sitten kun minä luin tätä, mä luin Jobia ja mehän tiedetään, että Jobia Jumala koitteli hyvin voimakkaasti. Mutta hän ei kieltänyt Jeesusta, että tai Jumalaa hän ei kieltänyt, Jeesus ei ollut vielä tullut maan päälle. Niin hyvin voimakkaasti koitteli ja saatanan antoi koetella Jobia. Ja kun minä olin Pudasjärvellä 10 vuotta nyt, mä hoidin mun siskoni miehen hautaan. Hänellä oli Alzheimerin tauti ja siskosta ei ollut hoitajaksi.
niin hänen pojat soitti mulle, että voisitko Aino tulla, että ei tarvitsisi isää laittaa hoitolaitokseen. Mm. Niin, tämä on aika voimakas teksti, mutta mä kuitenkin haluan joka kerta lukea Raamatusta jonkun. Mm. Tämä on Job 2 ja sieltä 4-7. Saatana vastasi Herralle ja sanoi, nahka nahasta ja kaikki mitä ihmisellä on, hän antaa hengestänsä. Mutta ojennappa kätesi ja koske hänen luihinsa ja lihansa. Varmaan hän kiroaa sinua vasten kasvojasi. Tästä Jobille puhuttiin tällain. Ja sitten Herra sanoi saatanalle, katso, hän olkoon sinun käsissäsi, säästä kuitenkin hänen henkensä. Niin saatana meni pois Herran edestä ja löi Jobin pahoja paiseita kantapäästä kiireeseen asti. Niin tämä liittyy siihen minun Pudasjärvellä olloon. Niin mä olin siellä sen tosiaan sen 10 vuotta. Ja nyt 1,5 vuotta sitten muutin Raahen, kun lapset halusi jo, että mä tuun vähän lähemmäs. Niin. Mä sairastuin. Mulle ensinnä tuli täältä jostakin, että sinulla on vakava sairaus. Mä en ottanut sitä sillä lailla huomioon, koska mä tunsin olevani terve. Niin sen jälkeen mä sain kuulla, että minussa on pahanlaatuinen kasvain. Ja kiireellä lääkärit pani minut oussiin ja se leikattiin. Ja mulle laitettiin avanne sitten, että se oli niin paha. Ja mä olin aika huonossa kunnossa sitten, kun mä olin liian pitkään ollut, että mulla oli ollut kyllä semmoisia oireita, että verta valuu jatkuvasti, mutta mä ajattelin vaan, että no, se on vain jotain. Niin, minut siellä hoidettiin ja sitten kun mä tulin Pudasjärvelle sairaalasta, ihmiset sanoi minulle aina, että kuinka sinä voit olla noin iloinen ja ulospäin suuntautuva, että kun sulla on noin kauhea tauti. Kävelin huonosti, kun maha oli aukastu ja niin minä sitten sanon vain, että miksi minä surisin, kun mulla on kun oli uskomattomia ihmisiä, niin mä sanoin, että mulla on tuonne yläkertaan asiat kunnossa. Mun ei tarvitse murehtia, että päinvastoin, jos Jumala haluaa minut pois ottaa, niin mä oon siitä kiitollinen. Että mä haluan pysyä siinä uskossa, mikä minulle on niin kun Jumala antanut, että mä haluan siinä pysyä. Niin, se kuitenkin, se oli kyllä ihan mukava kahtoa niiden ihmisten ilmeet, kun mä sain sanoa sen. Aika monelle sain todistaa siitä, että kun Herra on hyvä. Ja sanoin, että mulle Jumalan sana sanoo näin, että minä parannan sinut. Mutta en muista enää missä kohtaa se on tässä Raamatussa, mutta kun mä luin, niin siinä tuli selvästi, että minä parannan sinut. Eihän se tietenkään sillä lailla, mutta Jumalan pyhä henki, kun koskettaa, se vastasi minun sydämeen, että Herra parantaa minut. Ei mulla ollut murhetta siitä ollenkaan. No, eihän siinä mitään. Niin kuin saatana niin kuin kiusasi Jobia, niin samalla lailla minua he, että minut leikattiin silloin 2016 se vaikeampi kasvain pois ja niin sitten oli niitä myrkkyjä ja mitä kaikkea, mutta ei mulla ollut niistäkään mitään ongelmaa, mä vaan nukuin. Että mulla ei ollut sitä huonoa oloa eikä tämmöistä. Mutta sen jälkeen sitten ilmeni, että se oli kerennyt tehdä maksaan etäpesäkkeen, että mä jouduin uudestaan leikkuulle. Että siinä yritti paholainen jälleen kerran niin kuin nujertaa minut. Mutta ei onnistunut, kiitos Jumalalle. Aamen. Että kun mä luotin siihen, että jo minun siskotkin jo oli vähän pelossaan, että no ei se kyllä Aipi tuosta selviä, että kun se jo noin äkkiä tuli se toinen.
että minut sitten toisen kerran leikattiin 2018. Ja sen jälkeen mulla on ollut näitä juttuja. Onneksi se avane otettiin pois, kun se juonitteli se avane, että mulla ei sitä nyt kuitenkaan ole, että se aika pian otettiin pois, kun se ei pitänyt. Niin mä oon Jumalalle erittäin kiitollinen siitä, että minä sain vielä jatkoaikaa elämälle. Että kyllä mä niin kun toivoisin, että ihmiset ymmärtäis, me eletään viimeisiä aikoja, että kannattaisi kääntyä Herran puoleen, pyytää hänen armoaan ja hän huolehtii kyllä omistaan sen jälkeen. Sitten vielä tuolla Jobilla oli se, että hänen vaimonsakin hänelle kehtasi sanoa näin, että kiroa Jumala ja kuole. Mulle ei onneksi sillä lailla sanottu, mutta kyllä sen aisti tämmöisten poliittisten ihmisten määrättyjen suuntien, että ne antoi ymmärtää, että niin, ei se Jumala sinua auta tästä enää, mutta mun teki mieli joskus sanoa, että mä näytin pitkään okkaa niille, jotka sitten näki, että Herra on se, joka parantaa. Ja kannattaa ottaa Jeesus, nöyrtyä ja ottaa Jeesus vastaan. Että jos yksikään ihminen on tässä huoneessa semmoinen, jolta Jeesuksen uskon varmuus puuttuu, niin kannattaa ottaa näihin vetäjiin yhteyttä, nykästä hihasta vaikka sanoa, että nyt mulla on asia. Että se varmaan järjestyy sitten. Niin minä kiitän taivaan Isää tästä päivästä ja voi että minä olen iloinen, että täällä on porukkaa kuitenkin. Todella minä nautin nähdä uusia kasvoja ja tästä minua jännittää hirveästi, joka kuuluu varmasti äänestäjiin, mutta siitä on niin pitkä aika kuin minä olen todistanut, mutta tuo Eila. Minä pian sille puhuttelun, kun hän on loppuun. Kiitos Eilalle, että ei kuule onne. Niin, mutta mulla oli tämä, minkä minä halusin tuoda esille. Ja muistetaan rukkoilla sukulaisten, ystävien ja kaikkien puolesta, ennen kaikkea tänä päivänä Israelin puolesta. Aamen. Ja minä myös sanon aamen. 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 Kiitos Eilalle. 15. Hold on, Christ.
Täällä hebrealaiskirjeen 9. luvussa on, kerrotaan, olihan tosin ensimmäiselläkin liitolla Jumalan palvelussäännöt ja maallinen pyhäkkö. Ja tabernaakkeli, niin kuin olet lukenut, mä en näitä voi tässä lukemaan, mutta sitten sanotaan täällä 4. jakeessa, että siinä oli kultainen suitsutusalttari ja liiton arkki, yltympäri kullalla päällystetty, jossa säilytettiin kultainen mannaa sisältävä astia ja Aaronin viheriä ja nyt sauva ja liiton taulut. Minä jossakin välissä elämää aina koin semmoista huonoutta, niin kuin me monesti koetaan, että onko tässä nyt sitten, onko tässä uskossa ja onko synnit saatu anteeksi ja se tulee aina tehtyä uusiakin, oletteko huomannut koskaan? Joo, niin mä sitten luin yhtä kirjaa ja se on jäänyt sitten iäksi mieleen. Siinä kerrottiin tästä tabernaakkelista. Se toinen viimeinen huone oli se kaikkein pyhin, mihin ylimmäinen pappi sai vain kerran vuodessa mennä viemään verta. Niin sitä tämä arkki. Se oli puusta tehty, joka kuvaa niin kuin ihmistä sinänsä, niin kuin Jeesuskin oli ihminen. Mutta sitten, kun tämä arkki päällystettiin kullalla, niin se taas kuvaa sitä... Joo, tämä ei ole tämä meidän telinen opokin hyvä. Niin, se kuvaa sitten sitä jumalallista puolta. Ja mitä siellä arkissa sitten säilytettiin? Te varmaankin tiedätte sen, että siellä säilytettiin kultaista manna-astiaa ja Aaronin sauvaa, joka oli kukkinut siellä. Ja sitten näitä kahta liiton taulua. Raamatussa sanotaan, mutta minä ainakin ymmärrän, että se tarkoittaa näitä 10 käskyä. Kymmentä käskyä. Ja kun tätä lukee niin tämä on se maallinen tabernaakkeli, mutta sitten kun mennään tätä lukua eteenpäin, niin siellä kuvataan, että juuri samanlainen taivaassa on samanlainen tabernaakkeli kanssa rakennettu. Taivaallinen paikka. Ja kun ajatellaan liiton arkkia, sinne ei ollut lupaa kattua sen kannen alle. Koska laintaulut ja manna ja tämä Aaronin sauvakin, se kuvasti sitä ihmisen kapinaa Jumalaa vastaan. Ja kun ylimmäinen pappi kerran vuodessa toi siihen verta siihen liiton arkin päälle, niin se peitti ne ihmisten synnit. Ja sinne ei ollut enää sitten lupaa katsoa, kun ne oli saatu anteeksi. Ja sitten kun täällä sanotaan täällä samassa luvussa, jakeet 11 ja 12, mä luen tähän kuitenkin. Mutta kun Kristus tuli sellaisen hyvän ylimmäiseksi papiksi, niin hän suuremman ja täydellisemmän majan kautta, joka ei ole käsitehty, se on, joka ei ole tätä luomakuntaa, meni ja ei kauristen ja vasikkain veren kautta, vaan oman verensä kautta. Kerta kaikkiaan kaikkein pyhimpään ja sai aikaan iänkaikkisen lunastuksen. Eli kun Jeesus meni taivaaseen, niin tämä Raamattu antaa ymmärtää, että hän vei sinne taivaallisen tabernaakkelin arkin päälle omaa vertaan. Ja minä aina olen ymmärtänyt tämän sillä tavalla,
halunnut ymmärtää, että taivaan isä näkee poikansa veren siinä ja hän hyväksyy meidät tämmöisenä. Me olemme hänen omiaan. Ja jos ne on saatu synnit anteeksi, niin meillä ei ole lupa edes katsoa sinne enää sinne taaksepäin. Ne on annettu anteeksi. Te olette kuullut, että siellä Armonmeren rannalla lukee, että kalastaminen kielletty. Todella niin Jumalan armo on semmoinen niin valtava, ajatelkaapa, kun te meitä rukoukseen. Mulla on ollut semmoinen tapa pitkään, jotta kun mä menen taivaan isä eteen, niin minä menen Jeesuksen nimessä, mä sanon taivaan isä, että minä tuun sinun poikasi veren kautta tähän eteen. Ja minä tiedän, että sinä hyväksyt minut tämmöisenä. Siinä se on se armo, mikä meille on tuotu. Ja ei meillä ole ystävät lupaa mennä enää sinne arkin kannealle katteleen sitä meidän kapinaa ja meidän syntejä. Ja ne on Jeesuksen veren kautta, kun hän on tuonut sinne isän eteen sen verensä, niin ne on kerta kaikkiaan annettu anteeksi. Joo. Vaikka tässä luvussa sanotaan sillä tavalla, että silloin kun ylimmäinen pappi meni sinne, kun hän toi kerran vuodessa veren, niin siellä sanotaan, että sai anteeksi tahattomat synnit. Mutta kyllä me uskominen ollaan se huomattu, että meidän synnit on niin moninaisia, mutta ei se tuo taivaan isä meitä hyväksy. Se on se Jeesuksen veri, se on niin voimakas aine. Se on niin täydellinen uhri. Se on niin täydellinen, että ystävät, kun me halutaan häntä seurata, niin me varmasti pääsemme perille asti. Ja tässä hebrealaiskirjassa sanotaan vielä pienen tuota 7. jakeessa tämmöinen paikka. 25. jae. Jonka tähden hän on myös voi täydellisesti pelastaa, jotka hänen kauttaan Jumalan tykö tulevat, koska hän aina elää rukoukseen heidän puolestaan. Siis hän voi täydellisesti pelastaa meidän ystävät. Ei siinä ole mitään epäilystäkään, että voi, kun minä taas tuommoista teen, että sainkohan minä nyt anteeksi. Kyllä sinä sait. Ja jos ei se Jumala anna anteeksi, niin sinä kyllä se varmasti tunnekin sitten. Kyllähän niitä, kun aina puhutaan näistä hebrealaiskirjeen kohdista, niin näistä anteeksi antamattomista synneistäkin, niin niihin moni törmää, mutta ei ihminen semmoista pysty tekemään, jos hänen uskossa pystyy olemaan. Se on jotain semmoista niin kuin hebrealaisille kirjassa sanottiin, että ne tallasivat ja sylkivät Jeesuksen. Maahan oli ehkä kirjoitettu Jeesus ja ne tallas sitä ja sylkivät. Eli se oli semmoinen tahaton asia, että ei näillä meidän pikkusynneillä, niin me ei pystytä tekemään semmoista syntiä, että eikö Jumala antaisi anteeksi. Joo, kiitos, että me saadaan tässä vielä rukoilla. Se on jäänyt tämä alku rukous aika myöhäiseen. Kiitos, että sinä veit sinne isän armoistuimelle. Sinä veit omaa vertasi, jonka sinä Golgatalla vuorotit. Ja me saadaan tämän kuvan mukaan uskoa tänäkin päivänä kaikki anteeksi. Ja Herra, meillä ei ole mitään lupaa kalastaa eikä miettiä niitä menneitä. Ne on anteeksi saatu ja se on aivan väärin tarvita muistelemaan. Kiitos Herra siitä Golgatan uhrista ja kiitos siitä uudesta liitosta, mikä siellä Golgatalla alkoi, Herra. Herra, sä oot voimallinen pelastaja, voit täydellisesti pelastaa ja viedä meidät perille. Herra, tämä aika on vaikea, mutta kun me halutaan sinussa riippua kiinni, niin Herra, sinä viet meidät perille. Aamen. Jeesus kulki Galilean raikulta, sairaita hän paljon parantaa. Seurassansa onki paljon kansaa, samalla hän voi parantaa. En
sitä, että pääsisi jo käymään siellä, että johdatusta. Ja mä ajattelin, että mikä kumma tämä nyt on, ettei mitään johdatusta tule, että eikö me nyt sinne jo päästä, ja koska me päästään, ja johdatusta. No sitten tuli eteen se, että Herra johdatti mut rukoilemaan, että pitää auton käydä katsastamassa, aamulla joskus rukoilin, ja mä kuulin, kun ovi kävi, että nyt Artsi lähti autoa katsastamaan. Että nyt on huoli pois, se pitää siellä asioita auto. Niin sieltäpä selvisikin sitten, että se ei mennyt katsastuksesta läpi, vaan siellä oli sakkorengas. Ja silloin kaikki valtias Jumala laski mun sydämelle sen, että jos me oltais lähdetty liikkeelle, niin mitä olisi tapahtunut? Koska mulle tuotiin semmoinen ajatus, että se rengas oli jo niin huonossa kunnossa, että se ei olisi kestänyt sitä matkaa niin sanotusti. Ja oikein tietysti säikähdinkin. Ja sitten tuli se ajatus, että mä sanoin Artsille, että ja nyt sitten kiitetään Herraa. Niin kuin on opittu, että Herra elää kiitoksensa kesken. Niin kuin Raamatussa sanotaan, että kiittäkää joka tilassa. Se on niin ihan. Ja sitten semmoinen pieni sivujuonne, että mä otin hyllystä lehden, että tuossa on tullut vanha Hesari, että ei olla tilattu eikä tilata, kun Israelin liittyviä höpöjuttuja siellä on ikävä kyllä joku ilmaisnumero jostakin. Ja heitin sen hyllystä siihen penkille, että vielä siihen kohtaan se meni että missä yleensä niin polvirukoukseen mennään. Ja en ajatellut sitä sen enempää sitten, kun menin katsomaan niin siihen, oliko nyt menossa siihen, tietysti niin kuin ajattelin kohta polvirukoukseen, ja se lehti oli siinä. Mun on todistusaineisto mukaan. Niin siinä lehdessä luki ja lukee. Kiitos alkaa koolla. Se on niin, aamen. Kiitos Herralle. Kiitetään häntä, hän on hyvä. Aamen. Noustaisiko me ylös ja rukoiltaisiin tässä vielä yhdessä, kun tänne on näitä rukouspyyntöjäkin annettu, niin viedään nämä kaikkivaltian Jumalan kasvojen eteen tässä yhdessä. Ja mitä sinulla on sydämellä, niin samalla voit niitä rukouksessa huokailla Herran eteen. Isä, me kiitämme siitä, että me olemme saaneet tulla tänne kummattiin tähän kerrostalon kellarihuoneistoon pitämään Jeesuksen nimeä yllä. Ja kiitämme Herra siitä, että sinä olet meidän kanssamme täällä ollut alusta asti. Ja siellä missä kaksi tai kolme on Herra sinun nimessäsi, sinä olet luvannut olla siellä heidän keskellänsä. Ja me tänään tiedämme, että Herra sinä olet totisesti meidän kanssamme täällä. Ja kiitos näistä kaikista lauluista, todistuksista ja kaikista Herra mitä me olemme saaneet täällä kuulla ja ottaa vastaan. Me tuomme Herra nämä rukouspyynnöt tässä, kun me olemme Kristuksen ruumiin jäseninä osana seurakuntaasi koolla. Täällä on pyydetty muutamien henkilöiden puolesta, sinä Herra heidät tunnet ja vaikka minä heidän nimiänsä tässä luekkaan ääneen, sinä Herra näet nämä henkilöt ja tämän vauvan myös, jonka puolesta pyydetään rukousta. Sitten on Herra pyydetty myöskin monen ihmisen
puolesta rukoilemaan sairauksien parantumisen puolesta, ja Herra, sinä heidät myöskin tunnet. Ja sitten on myöskin, Herra, pyydetty, jos tahtosi on, niin puolisoa, ja sitten on myöskin oikein nimeltä mainittu vakavia sairauksia. Täällä on syöpä eräällä miehellä, ja ennuste on vain lyhyt aika, että mitä elinaikaa hänelle on annettu. Pyydetään, Herra, että sinä pelastat ja parannat hänet, ja ilmirauhasen vajaa toimintaa. Ja tuossa matkalla tuli viesti myöskin eräästä vanhemmasta naishenkilöstä, että on aivokasvain epäily myöskin hänellä, että hänenkin pelastumistaan me pyydämme, Herra, ja parantumista. Ja sitten näiden panttivankien puolesta Gazassa, että voisivat saada vapauden mahdollisimman pian, ja Israelin puolesta yleisesti ottaen. Nämä me, Herra, tuomme tässä. Kaikki valtias Jumala, sinun kasvojesi eteen tänään Jeesuksen nimessä, Isä, me tiedämme, että sinä kuulet ja vastaat näihin rukouksiin omalla tavallasi ja oman tahtosi mukaisesti. Isä, me luotamme siihen, että sinä et tahdo, että yksikään hukkuisi, vaan että kaikki tulisivat parannukseen. Ja tänäkin päivänä, kun me rukoilemme, Isä, sinun tahtosi tapahtumista näiden ystävien pelastumisen puolesta, perhekuntien pelastumisen puolesta, niin Isä, me tietämällä tiedämme, että se on sinun tahtosi mukainen rukous. Ja sinä, Isä, vastaat silloin näihin rukouksiin, kun se on sinun tahtosi mukaisesti annettu sinulle. Ja kiitos, Isä, että me saamme jo kiittää näistä pelastumisista. Ja Herra, sinä olet myöskin kantanut kaiken sairauden Golgatan keskimmäisellä ristillä. Jeesuksen haavoissa tänäkin päivänä on parantuminen, ja Herra, me oikein rukoilemme, että pelastumisen lisäksi näille sairaille ihmisille, jotka eivät vielä ole sinun omiasi, niin sinä, Herra, kosketat heitä, kosketat niitäkin, jotka ovat sinun omiasi, ja parantavalla kädelläsi tässä hetkessä poistat sairauden heidän ruumiistansa, olkoon se mikä sairaus tahansa, niin Jeesuksen Kristuksen nimessä pakene tuo sairaus. Väistyköön syöpä ja tulkoon kaikki solut uudeksi Jeesuksen nimessä. Ja kiitos, Herra, että täälläkin me jo kuulimme, Herra, kuinka sinä olet antanut vapautta sairaudesta ja syöpääkin olet parantanut. Ja Herra, tänäänkin me luotamme, että sinä saman teet. Isä, me kannamme kaikki nämä perhekuntalaiset myöskin, Herra, sinun eteesi, jotka puolestaan pyydetty rukousta. Ja Herra, kiitos, että sinä olet tuolla Israelin keskellä ja siellä myöskin Gazan alueella kaikkien näiden omiesi ja kaikkien, Herra, niiden, jotka eivät tunne sinua heidän keskellänsä. Kiitos, että sinä olet voimallinen kuulemaan rukoukset ja vastaamaan niin, Herra, kun koko maailma rukoilee ja sinulta apua panttivankien vapauttamiseksi, kaikkien niiden sinällä olevien uhrien, Herra, jotka jo kärsivät aivan syyttömästi asioista, niin Herra, niin Israelin kuin Palestinan puolellakin, Herra, että sinä, Herra, pelastat, Herra, ja varjelet, Herra, he kaikkien pahimmalta, Isä. Tapahtuko, Isä, sinun hyvää tahtosi ja siunaa ja varjele Israelia siellä, Herra. Anna, Herra, johdatusta ja ennen kaikkea, että heidän silmänsä avautuisivat näkemään Messiansa, oman pelastajansa ja kuninkaansa, Herra, että hän on jo tullut, halleluja. Kiitos, Herra, että me saamme jättää tämän kaiken sinun luottavaisiin käsisi ja tiedämme, että se tapahtuu, minkä sinä olet aivoitellut Jeesuksen nimessä. Aamen. Ole hyvä ja istu alas. Mä rukoilen näiden rukouspyyntöjen puolesta vielä sitten kotona, kun pääsen sinne, niin ihan jokaisen osalta. Katsotaanpas, käykö tämä niin, että tässä kohta kippaa koko Raamattu ja kaikki laput sitten samalla, tai pysyykö tämä tässä kontrollissa. No niin, me olemme nyt täällä Kummatin alueella. Tämä on niin kuin tämmöinen kaupungin osa, eiks vaan? Kummatti. Onko tällä kerrostalolla joku oma nimensä? Onko tällä kerhohuoneella joku oma nimensä? Enpä tiedä. Joo, me ollaan nimettömällä alueella. Mutta Jeesus on täällä meidän kanssamme ja kiitos Herralle, että näin paljon on tullut tänne kellariin niin ensimmäisellä kerralla. En tiedä, onko tämä ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun me täällä, mutta saattaa olla, että me tulemme tänne uudestaankin. Joo. Haluaisitko sinä tulla uudestaankin tänne kellariin? Katoppas, noin aika moni, ei puoliakaan kyllä tullut. No, nostapa vielä uudestaan, haluaisitko tulla? Joo. Vielä uudestaan, no niin, näyttää paljon paremmalta, kun puoleksi pakotetaan, aivan niin kuin toi Eila puoleksi pakotti tuo Ainon todistamaan. Kiitos siitä, että Eila pakotti. Halleluja, oli hyvä todistus, eikö vaan? Ja Ainollekin oli se mukava muistutus siitä, että pitäisi vähän useammin todistaa, kun sanoit, että on pitkiin aikoihin, niin sitten rupesi jo jännittämään. Mutta minuakin jännittää joka kerta, vaikka mä jatkuvasti olen puhumassa, että ei se siitä paljon parane. No, tämän päivän sanoma on sellainen, että minä jaoinkin teille tässä tämmöisen lapun, jossa lukee, että kuolla itselleen.
Niin tämän päivän sanoma on sellainen, jonka otsikoksi olen laittanut, että oman tahdon kuolinkamppailu. Se onkin aika kova otsikko. Oman tahdon kuolinkamppailu. Me olemme omalle tahdolle kuoleminen, niin tiedämme, että se on kaikkein vaikein asia meille. Me epäonnistumme myöskin siinä jatkuvasti. Silti Jumala tahtoo, että me kuolemme itsellemme ja omalle tahdollemme kaikilta niiltä osin, mitkä ovat Jumalan tahdon kanssa ristiriidassa tai sitä vastaan. Hän ei tahdo tietenkään meistä tehdä mitään robotteja tai zombeja, joilla ei olisi omaa tahtoa, vaan hän haluaa kasvattaa, opettaa, luottamaan hänen tahtoonsa jokaisella elämämme osa-alueella ja aivan kaikessa. Siksi Raamattu kehottaakin meitä roomalaiskirjeen 12. luvussa ja toisessa jakeessa sanoen, että muuttukaa mielenne uudistuksen kautta tutkiaksenne, mikä on Jumalan tahto, mikä hyvää ja otollista ja täydellistä. Jumalan tahto on kasvaminen ja alistuminen on kasvuprosessi ja se kestää koko meidän elämämme läpi. Toisilla se onnistuu nopeammin ja paremmin, toisilla hitaammin ja heikommin. Mitä nopeammin ja paremmin se onnistuu, sitä siunatumpaa on elämämme Jumalan tahdossa ja johdatuksessa. Kun me tulemme Jumalan lapsiksi, eli uudesti synnymme ylhäältä, niin silloin Jeesus verellään lunastaa meidät omakseen. Paavali kirjoittaa tästä Tiituksen kirjeessä toisessa luvussa 14 jakeessa näin, että sanoin, että joka antoi itsensä meidän edestämme lunastaakseen meidät kaikesta laittomuudesta ja puhdistaakseen itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Eli hän puhdistaa itselleen omaisuudeksi kansan, joka hyviä tekoja ahkeroitsee. Uudessa liitossa olemme kaikki Jumalan omaisuuskansaa. Uusi liitto solmittiin Jeesuksen veressä ensiksi Israelin ja Juudan heimon kanssa. Ja sitten meidät pakana kansoista on oksastettu villistä metsäöljypuusta jalon öljypuun oksiksi, niin kuin Raamattu opettaa. Ja sitten kun ajallaan Jumala on oksastanut kaikki oksat öljypuuhun, eli täysi luku kaikista kansoista on tullut sisälle, niin silloin koko öljypuu tulee täydelliseksi, eli koko Israel on näin muodostunut yhdeksi ruumiiksi. Yhdeksi seurakunnaksi, niin sillä tavoin koko Israel tulee pelastumaan. Eli tämä roomalaiskirjan 11. luvun 17 ja 26 jakeiden sanoma on lyhyesti kerrottuna tämä. Siellä sanotaan, että pakanain täysi luku 38 käännöksessä, mutta pleromaton et non pitäisi kääntää ennemminkin, että kansojen täysi luku, kansojen täyteys. Ja se kuvastaa sitä tapaa, millä tavalla meidät kaikki oksastetaan siihen Israelin jalon öljypuuhun ja me kaikki sitten muodostamme tuon lopulta pelastuvan Israelin. Mutta kuitenkin, isäntä vaihtuu uudesti syntymässä meidän elämässämme. Ennen palvelimme syntiä ja saatanaa. Olimme isästä perkeleestä, niin kuin Jeesuskin sanoi rohkeasti niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen ja seurasivat häntä. Johannes 8:44. Ja tuo oli yksi havahduttava itselle tuo sanankohta ensimmäisen kerran, kun sitä luin. Ja ensimmäisen kerran ymmärsin, että uskoon tultuani, kun luin sitä, että minähän olen ollut perkeleen lapsi siihen asti 37 vuotta. Se oli aika kova juttu, kun tajusi sen, kun Jeesus sanoi oikein, että te olette isästä perkeleestä. Oli kyllä niin selvää sanomaa, että halleluja. Ja silloin minä ymmärsin, mikä on pelastuksen oikein valtaisa voima, kun se on tapahtunut omallekin kohdalle. Nyt kun Jumala on isämme, niin meistä tulee vanhurskauden ja Jumalan valtakunnan palvelijoita. Enää emme palvele isää perkelettä, vaan me palvelemme Jumalaa kaikki valtiasta vanhurskaudessa, niin kuin hän on vanhurskas. Silloin Jumala siirtää meidät pimeyden vallasta rakkaan poikansa valtakuntaan. Niin Paavali kirjoittaakin tästä kolossalaiskirjan ensimmäisessä luvussa 12 ja 13 jakeessa kehoittain kiittämään isää, joka on tehnyt teidät soveliaiksi, olemaan osalliset siitä perinnöstä, mikä pyhillä on valkeudessa. Häntä, joka on pelastanut meidän pimeyden vallasta ja siirtänyt meidän rakkaan poikansa valtakuntaa. Aivan niin kuin tässä Mattikin totesi, niin silloin kun me olemme saaneet siirtyä pimeyden vallasta, me saimme kaikki syntimme anteeksi ja me emme enää ala kalastelemaan sieltä armon merestä niitä vanhoja asioita. Mutta toki meidän tulee pyhää elämää elää siitä lähtien, emmekä me saa tahallamme syntiä tehdä tässä uudessa liitossakaan, kuten siellä vanhassa liitossa, niin kuin Matti hienosti sanoi, niin
ylimainen pappi meni aina kerran vuodessa uhraten tahattomien syntien puolesta. Ja tänä päivänäkin meille Uudessa liitossa on sama asia. Eli jos minä nyt tästä yhtäkkiä lähden tahallaan, niin kuin olen entinen avionrikkoja, olin maailmassa, niin kävin 2 kertaa huoraamassa oikein kunnolla niin, että avioerokin menisi tulla, niin silloin, niin jos minä nyt uskoon tultua, niin lähtisin sinne huoraamistielle takaisin. Eli minä menisin ja ottaisin tuolta vierasta naista ja lähtisin sinne touhuamaan, niin kuin tiedät. Niin, niin mitenkä minulle kävisi, jos en parannusta tekisi siitä, niin helvettiin menisi, että paukahtaisi. Että se pitää muistaa, että me emme saa millä tavansa tavalla elellä tässä Uudessa liitossa, kun meidän Jeesuksen veri on meidän puhdistanut. Mutta eihän Matti sitä meille tarkoittanutkaan sanoa, että nyt on lupa tehdä mitä vaan, ethän sä sitä tarkoittanut, hyvä. Niin minä vähän tässä ajattelin vielä palata siihen Matin todistukseen. Mehän tiedämme, että Pyhä Henki on annettu meille sitä varten, että hän murehtuu heti, kun me ajattelemmekin me tehdä syntiä. Ja siksi hän ohjaa meitä aina oikealle tielle. Mutta me lankeamme, kukaan meistä ei ole synnitön ja täydellinen. Me aina lankeamme silloin tällöin. Eli tänäkin päivänä on joku saattanut ajatella huonoja ajatuksia, niin sekin on jo syntiä. Kyllä. Ja tänään kun minäkin puhun ja monta kertaa kun minä puhun, niin monta kertaa vääriä ajatuksia tulee silloin, kun puhujaakin kohtaan. Se on aika ihmeellistä. Että niin sillä itseänsäkin havaatte joskus tekevän syntiä, kun penkissä istuu, että no mitä se tuokin puhuu tuossa ja niin poispäin. Halleluja, kyllä me ollaan tällaisia. Mutta me emme ole enää nyt itsemme omat. Kuten tuossa äsken sanottiin, elämämme kuuluu kokonaan hänelle, joka on lunastanut meidät kalliilla sovintoverellään, kun hän osti meidät vapaaksi synnin ja saatanan vallasta. Ja sen lisäksi hän on antanut vakuudeksi meidän Pyhän Henkensä, meidän sydämiimme lunastuksen päivää varten, niin kuin sanotaan Efesolaiskirje 4.30. Ensimmäinen Korintolaiskirje 6.19.20. Mä menen täällä paljon nopeasti näitä Raamatun kohtia, kun mulla on täällä tekstiä sulle paljon luettavaksi ja puhuttavaksi. Niin sä et ehkä aina kerkiä kaikkia katsoa, mutta ensimmäinen Korintolaiskirja 6.19.20 sanoo näin, vai ettekö tiedä, että teidän ruumiinne on Pyhän Hengen temppeli? Se on valtavaa. Jerusalemin temppeliä ei enää ollut olemassa 2000 vuoteen kohta, ja nyt meidän ruumiimme on Pyhän Hengen temppeli, joka henki teissä on, ja jonka te olette saaneet Jumalalta, että ette ole itsenne omat. Hoho. Sillä te olette kalliisti ostetut. Kirkastakaa siis Jumala ruumiissanne. Ette ole itsenne omat enää. Se on kuulkaa hurja asia, kun omistaja on vaihtunut. Ajattel, ennen olit luulit olevasi itsesi oma, olit perkeleen lapsi, olit hänen omaisuuttansa. Ja nyt kun olet uudesti syntynyt ylhäältä, niin olet Jumalan lapsi. Olet hänen omaisuuttaan, Jeesuksen kalliilla sovintoverellä ostettu tästä pimeyden vallasta. Halleluja. Olet siis Jeesuksen veren hinta. Muista se. Nimesi on Karitsan elämän kirjassa ja verellä kirjoitettuna siellä. Kun me siis nyt olemme toisen omat, eli Kristuksen omat, meidän lunastajamme omat, niin Raamattu kehoittaa meitä antautumaan hänelle koko elämämme osalta. Että Jeesuksesta tulisi ei ainoastaan lunastajamme ja vapahtajamme, vaan myöskin Herramme. Monilla uskovalla on vain vapahtaja ja lunastaja. Mutta jos Jeesus ei ole meidän Herramme, me emme pelastu. Roomalaiskirje 12. luku 1. jae sanoikin meille Paavalin sanoi näin, niin minä Jumalan armahtavan laupeuden kautta kehoitan teitä, veljet ja sisaret, minä lisään tuon, antamaan ruumiinne eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palvelus. Ja tuo paljon parjattu 92 vuoden käännös sanoikin tässä kohtaa mielenkiintoisesti vielä paremmin. Jumalan armahtavan laupeuteen vedoten kehotan teitä, veljet, antakaa koko elämänne pyhäksi ja eläväksi Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Näin te palvelette Jumalaa järjellisellä tavalla. Tällä kertaa sanoisin, että tässä tulee selkokielellä paremmin ilmaistua tuo asia. Jos me puhumme vain ruumiimme antamisesta kokonaan eläväksi, pyhäksi, otolliseksi uhriksi, niin se on meidän aikanamme vähän vaikea ymmärtää. Mutta kun tällä sanotaan, että antakaa koko elämänne, niin se on paljon helpompi ymmärtää. Kun tuohon aikaan he olivat tottuneet, nämä israelilaiset, siihen, että he uhrasivat uhreja. Ne ymmärsivät, että kun he menivät uhraamaan uhrinsa, joko polttouhrinsa, sovitusuhrin, syntiuhrinsa tai minkä tahansa uhrinsa, lupausuhrinsa, näin, niin tämä kokonaisena annettiin tämä uhri sinne.
Ei silloinkaan uhrattu vain takajalkaa. Ei silloinkaan uhrattu vain osaa oikeasta kädestä. Et sinäkään voi mennä Jumalan alttarille ja uhrata vain vasenta pikkusormeasi. Niin. Tai voithan sinä kokeilla, mutta siitä ei tule yhtään mitään. Moni ajattelee, että tässä minä annan omaa elämäni tämän ja tämän verran. Ja sillä lailla ajattelee, että kyllä tämä nyt riittää. Minäpä annan vaikka rahapussista niin sen 10%, niin kuin joku ajattelee, että sillä tässä mennään. Mutta Jumala tahtoo kaiken. Hän tahtoo koko rahapussi. Joo. Hän tahtoo kokonaan sinun elämäsi. Mutta nyt tässä sanotaan, että eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi. Nyt me emme heittäydy kuolleena ikään kuin hänen eteensä fyysisesti, mutta hengellisesti me kuolemme siinä, kun me annamme koko elämämme eläväksi uhriksi. Eli tässä on minun elämäni, tee sillä mitä tahdot, Herra. Minä uhraan tämän. Jos en minä ymmärrä, mikä on minun kutsuni, mikä on minun tehtäväni, siinä on sinun oikotiesi siihen, että sinä tiedät sen kutsun, kun sinä menet hänen eteensä, sanoo, tässä minä olen, Herra. Ota tämä minun elämäni, koko ruumini, niin kuin sinä tahdot. Käytä sitä, mihin tahdot, ja se on sinun. Ja silloin se alkaa toimimaan Jumalan suunnitelma sinun elämässäsi. Mutta pyhä, Jumalalle erotettu, tarkoittaa pyhä. Niin kuin nuo astiakin annettiin aina Jumalan käyttöön, ne pyhitettiin, ne erotettiin, ne puhdistettiin, ne verellä vihmottiin ja öljyllä voideltiin, niin tänäkin päivänä meidän täytyy olla Jeesuksen verellä puhdistettuja astioita. Ensimmäisen Samuelin kirjassa on kirjoitettuna sellainen kertomus, jonka tässä lyhyesti tiivistetysti sulle sitten tuon esille. Se oli tämmöinen kuin Elkana ja hänellä oli kaksi vaimoa. Se oli Hanna, joka oli lapseton. Niin oli lapsettomana meni Hanna sinne Herran temppeliin rukoilemaan lasta. Ja hän teki siellä Jumalan edessä lupauksen. Jos Jumala antaisi hänelle lapsen, niin hän antaisi kokonaan tämän lapsen koko eliniäksi hänelle Jumalalle käyttöön. Ja kun sitten Herra antoi lapsen Hannalle Samuelin, niin Hanna luovutti todellakin kokonaan Samuelin Herralle ja kirjaimellisesti antoi Samuelin Herran temppeliin pappi Eliessarin tai pappi Eelin kasvatettavaksi. Ja siellä kasvatettiin hänet Herran palvelijaksi. Samuelista tuli Herran profeetta Israeliin. Ja me tiedämme, että hän palveli koko elämänsä uskollisesti ja kuuliaisesti aina kuolemansa asti. Se lupaus toteutui, minkä Hanna oli antanut. Oman elämän uhraaminen meille, sen uhraaminen kokonaan Jumalalle on vaikea tie. Se vaatii nöyrtymistä, alistumista toisen tahtoon, luottamista siihen, että se on minulle parasta, mitä elämässäni voi tapahtua. Ja lihamme taistelee sitä vastaan, koska se on turmeltuneessa tilassa synnin tähden. Mutta jos me ymmärtäisimme todellakin, että me olemme luojamme luotuja, niin tottahan luojamme tietää varmasti, mikä on aina luodullensa parhaaksi, eikö vaan? Mutta silti, vaikka me järjellä joskus sen ymmärrämmekin, me kamppailemme ja joudumme kuolin kamppailuun joka kerta oman tahtomme ja Jumalan tahdon välillä, kun Jumala kutsuu meitä seuraamaan tahtonsa tietä. Joskus se on suuri se kuolin kamppailu, joskus se on pienempi. Niinhän se monta kertaa minullakin on pieni kuolinkamppailu, kun lähden matkalle, että ei viitsis millään lähteä ajamaan 4 tuntia tai 5 tai 6 tuntia ja käydä saarnaamassa ja palvelemassa tuolla. Ja olisi mieluummin olla kotona vaimonsa kanssa. Se on sellainen pieni kuolinkamppailu aina. Se on sinulla sama asia, että kun Herra kehoittaa sinua tekemään jotain asioita hänelle, niin sinä joudut samalla tavalla pienen kuolinkamppailun tai joskus jopa suurenkin käymään sinun Herrasi ja lihasi välillä. Jumala ilmestyi Abramille, sen me muistamme, siitä on puhuttu ja kirjoitettu kirjoja ja Raamattu siitä myöskin kertoo meille paljon. Silloin hänet käskettiin jättämään oma kotinsa, oma sukunsa, oma maansa, tietämättä minne hänen tiensä johtaisi. Ajatelkaa tuota kutsua, mikä Abram sai. Abram taipui Jumalan tahtoon ja lähti kohden tuntematonta. Ja Raamattu kutsuu sen tähden häntä myös Abrahamiksi, koska hänestä tuli kansanpaljouden isä myöhemmin. Ja häntä kutsutaan myöskin uskon isäksi. Toki Abrahamkin lankesi välillä uskottomuuteen, epäuskoon, tottelemattomuuteen ja sen seurauksena syntyikin sitten Ismael, orjatar Haakarista.
Ja valitettavasti me saamme tänäkin päivänä vielä niittää tuota Abrahamin epäuskon kylvyä, kirouksia, sotaa, riitaa ja tuhoa noiden Ismaelin jälkeläiskansojen kautta, niin kuin tänä päivänäkin voimme uutisista todistaa. Mutta lopulta Abraham ei enää epäuskossaan epäillyt Jumalaa, vaan päätti, että Jumala on voimallinen jopa kuolleesta herättämään, kun hän vei oman ainoan poikansa Iisakin uhrialttarille Moorian vuorelle. Niin suureksi oli kasvanut Abrahamin usko ja luottamus Jumalaan, että hän oli valmis uhraamaan kaiken, mitä Jumala pyysi häneltä. Jopa ainoan poikansa Iisakin, vaikka se oli täysin järjen vastaista, koska Iisakistaan piti tulla lupauksen lapsen kautta tuo suuri kansan paljous. Ja kun Jumala näki sitten Abrahamin sydämen kääntyneen täysin Jumalan tahtoon, niin Jumala silloin armahti Abrahamia ja Iisakia ja esti tuon veriteon tapahtumasta. Samanlaisia tapauksia meidänkin kohdalla tulee elämämme varrella, että me joudumme uhraamaan sen kaikkein rakkaimpamme. Kun Jumala antaa meille kutsun, oli se mikä tahansa, niin Jumala odottaa meiltä vain kuuliaisuutta ja sitä, että me luotamme häneen kaikessa, vaikka joskus se tuntuisikin järkemme vastaiselta. Jumala on kaikki valtias ja hänelle ei ole mikään mahdotonta. Onhan hän sanallaan luonut kaiken tyhjästä. Ja mikä ikinä eteesi tulee, hän pystyy samalla tavalla tuomaan avun sinulle täysin tyhjästä, vaikka se tuntuisi mahdottomalta. Kun Jumala kutsui minut palvelemaan, niin vuonna 2004, kun olin tullut uskoon, ja vuonna 2006 sitten erotti minut maallisesta työstä, niin kuin sanon. Tässä kaikki eivät pidä siitä, jos mä sanon, että maallisessa työssä, koska hengellistä työtäkin voi tehdä maallisessa työssä, mutta minun kohdallani Herra erotti sieltä kokonaan pois. Hän kutsui minut jättämään hyvä palkkaisen työn, itse asiassa tein kahta työtä silloin ja oli hyvin kaikki. Hän kutsui astumaan täysin tyhjän päälle. Silloin alkoi kauhea sisäinen taistelu vuonna 2006 monen kuukauden ajan. Se oli järjetöntä. Ajattelin, ei ole mitään mahdollisuutta elää taloudellisesti. Jättää hyvä työpaikka. Vaimo ei ymmärrä. Lapset ei ymmärrä, joka oli aikuisia silloin. Sukulaiset ei ymmärrä, eikä uskovatkaan edes ymmärrä. Saatan itseni naurun alaiseksi, ajattelin, ja häpäisen Jumalaa. Olen seonnut. Tällaisia olivat ne ajatukset. Ajattelin, että joudumme perikatoon. Uusi talomme, joka oli valmistunut huhtikuussa 2006 kuortaneelle, sekin joutuu myyntiin, kun tämmöisen teen. Ajatelkaa, minulla ei ollut mitään tietoa, kun Herra pyysi irrottautumaan maallisesta ajallisesta työstä. Ei mitään tietoa ollut minulla, että mitä mä voisin tehdä Jumalan valtakunnassa. Ei ollut mitään tehtävää odottamassa paikallisessa seurakunnassa, missään järjestössä, ei mitään. Ei minkäänlaista tehtävää ollut olemassa. Oli vain sisäinen tietoisuus ja ymmärrys siitä, että Herra haluaa minut kokonaan itselleen ja että hänellä on minulle tehtävä palvelijanaan. Ja silloin oli se kova taistelu sen maallisen työn jättämisen johdosta. Ja Herra halusi, että taloudellisen turvan jätän ja astun täysin tyhjän päälle luottaen yksin häneen. Sain kyllä vahvistuksia monenlaisia sanasta. Jumalan sanasta aukesi asiat. Herran henki puhui siellä. Näkyjä tuli, profetioita. Lupaus tuli myöskin erään sisaren, vanhemman sisaren kautta, että hänelle Herra näytti, että tämän näköinen, tämän värinen seteli pitää antaa sinulle joka kuukausi. Wow. Ja se oli 100 euron seteli. Se oli sellainen vahvistus, joka antoi minulle ymmärryksen, että Herra on tässä mukana myöskin taloudellisesti. Tokihan ei kukaan 100 eurolla pärjää, mutta se oli sellainen uskon askel. Pyhän Hengen kautta Herra puhui sisimpään ja lopulta hän sanoi tämmöiset sanat muistaakseni, että ota rakas lapseni askel, minä seuraan sinua, minä olen sinun kanssasi. Sitten oli Israelin matka vuonna 2006 huhtikuussa. Ja sitä ennen oli minulle sydämelle laskettu jo, että tämä tehtävä alkaa silloin paastolla. Huhtikuussa vaimoni muutti uuteen omakotitaloon, 200 000 velkaa, ja kun minä tulen sieltä pois, sieltä Israelin matkalta, minä ilmoitan, että minä jätän työni.
Ja Herra sanoi, että pitää aloittaa paasto. Kaksi kertaa tuli vahvistus Israelin matkalla 40 päivän vesipaasto. En ollut koskaan elämässäni paastonut ennen uskoon tuloa. Silloin alkoi valtava taistelu. Lihalle kuoleminen. Kaikki toivo oli mennyt. Voit kuvitella, että kuinka vaimon kanssa oli hauskaa sillä hetkellä. Seuraavat viikot, kuukaudet. Se oli hirvittävä taistelu ja silloin minäkin jouduin luopumaan jopa siitä Iisakista, eli avioliitosta, koska jouduin uhraamaan avioliittonikin Jumalan edessä. Olin lähdössä pois, koska vaimolla ei enää riittänyt ymmärrys. Minä olin pettänyt häntä kaksi kertaa aikaisemmin ja hän oli armossansa ottanut takaisin minut joka kerta. Hänellä oli suuri sydän ja antoi anteeksi kaiken ja unohti kaiken. En koskaan kaivullut mitään sen jälkeen. Mutta silloin oli tilanne niin paha, kun minä lupasin seurata Jeesusta koko sydämisesti, niin vaimo, se oli liikaa vaimolle. Mutta Jumala käänsi sen kaiken, kun minä luovutin tämän avioliitonkin Herralle. Ja Jumala muutti vaimoni ajatukset, kun Jumala alkoi näyttämään suuria ihmeitä. Tyhjästä tuli tilille rahaa, postilaatikkoon tuli kirjekuoria, ruokaa tuotiin meille, vaatteita tuotiin meille. Taivaalta ikään kuin pudotettiin peltikattokin, kun eräs pariskunta tuli sanomaan, että laita tuo peltikatto tuohon autokatokseen, me maksamme, ja niin poispäin. Valtavia ihmeitä, huolenpidosta, päivästä toiseen, jokainen päivä rukoilla aamusta alkaen, joskus öitäkin, että saisi syödä ja juoda ja maksaa laskut. Silloin Isä meidän rukouksen, anna meille meidän jokapäiväinen leipämme, tuli todellakin ensimmäisen kerran todeksi Suomessa, meidän perheessä. Lohdutuksen sana tuli erään veljen kautta, että koskaan ei ole tuleva olemaan jääkaapissa pelkkä valo. Se oli valtava lohdutus ja se on pitänyt paikkansa. Aina on ollut jotain muuta kuin pelkkä valo. Kiitos Herralle. Silloin 40 päivän paaston jälkeen Herra avasi ovia pikkuhiljalleen ja sitten kesän aikana tuli kaksi vahvistusta järjestää iso 6-päiväinen telttakokoussarja Kuortaneella isossa 700 hengen teltassa. Kaikki kääntyivät vastaan, kaikki seurakunnat. Kaikkia kiellettiin tulemasta, kun kävi kysymässä, että tulkaa mukaan. Jumala on antanut näyn tälle paikkakunnalle. Ei mitään, kukaan ei tullut. Kaikki kääntyivät vastaan ja tulivat vihamiehiksi ja kielsivät ketään uskova osallistumasta. Mutta Jumala oli eri mieltä. Aamen. Jumala lähetti valtavan määrän ihmisiä auttamaan eri paikkakunnilta. Ja palvelijoita tuli niin paljon palvelemaan 6 päivän aikana, että kaikille ei ollut tilaakaan. Kaksi päivää kastettiin ihmisiä 2 päivänä siellä Kuortaneen järvessä ja sairaita parani. Ja siellä oli valtava määrä ihmisiä koko viikon. Kunnia Jumalalle. Ei yhtään rahaa. Tyhjän päälle senkin ison projektin, monen 1000 euron projektin piti laittaa. Mutta rakkaat ystävät, niin monta kertaa meitä koetellaan, niin kuin Samueliakin koeteltiin, että hänen täytyy ensimmäisenä antaa kova tuomion sanoma. Hänen kasvatti isälleen ikään kuin sille papille Eelille. Gideonin joutui ensimmäisenä tehtävänään oman isänsä epäjumalien alttarit tuhoamaan. Ne ovat kovia koetuksia, kun hän antaa meille kutsun. Joskus me voimme joutua sen kanssa niin suuriin ongelmiin, että me luovumme kutsustamme heti alkuunsa. Valitettavan monelle on käynyt sillä lailla. Mutta rakas pyhä, Jumala on uskollinen. Hän ei ole koskaan jättänyt meitä pulaan. Hän on aina ollut meidän kanssamme, niin kuin hän on sinunkin kanssasi, kun hän sinut kutsuu. Ja Jumala ei ole muuttunut, hän kutsuu tänäkin päivänä aivan samalla tavalla ihmisiä kuin hän Raamatun aikoina kutsui. Jopa eräs kuuluisa evankelista Suomessa, joka oli sieltä lähipaikkakunnalta, totesi, että ei tänä päivänä kukaan voi Suomessa elää tuolla lailla. Kun hän kuuli, että minun piti jättää kaikki Herran varaan. No, tänä päivänä voin hänelle sanoa niin kuin Aino sanoi vähän pitkään enää näyttää, että Herra on uskollinen ja voimallinen. Pitämään kaikesta huolen.
Jumalan tahtoon alistuminen ei ole koskaan helppoa meidän lihallemme. Omalle itsekkäälle luonnollemme se on meidän lihamme ristiinnaulitsemista, itselle kuolemista. Me kyllä rukoilemme kauniisti ja hyvinkin hurskaasti monta kertaa Isä meidän rukouksessakin, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Mutta emme sisällytä siihen maan päällä osioon ollenkaan itseämme. Mm. Mutta kuitenkin jokaisen meidän on käytävä uskon elämässämme Getsemanen tie. Tuo tie on jokaisen meidän käytävä lävitse. Jeesuskin rukoili 3 kertaa siellä, Appa, Isä, kaikki on mahdollista sinulle. Ota pois minulta tämä malja, mutta ei mitä minä tahdon, vaan mitä sinä. Jeesus itse joutui rukoilemaan, kun hän tiesi, mikä oli hänen edessänsä. Me kaikki joudumme menemään Getsemanen tietä pitkin. Sieltä me joudumme menemään Via Dolorosan kautta ristille. Vasta sen jälkeen voimme vaeltaa ylösnousemusvoimassa ja kokea yläsalin kokemuksen. Monet kuitenkin haluavat vain yläsaliin ilman Getsemanea tai ristiinnaulitsemista. Meidän tulee Isän tahtoon taipua, ja se tapahtuu Getsemanen taisteluissa. Meidän täytyy kantaa julkisesti sitä häpeää, kulkea sitä Via Dolorosaa pitkin ihmisten edessä, tuomittuina kuolemaan ja mentävä ristille, että meidän oma minämme kuolee ristillä. Sen jälkeen me vasta voimme kokea ylösnousemusvoiman, joka täyttää meidän elämämme, uuden elämämme Jumalan kunniaksi ainoastaan. Kristuksen nimen kirkastamiseksi. Jeesus totesi myös ennen ristin kuolemansa seuraavasti, Johannes 12 lukuja 23-26 jakeissa. Hetki on tullut, että ihmisen poika kirkastetaan. Totisesti, totisesti minä sanon teille, jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin. Mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Joka elämänsä rakastaa, kadottaa sen. Mutta joka vihaa elämänsä tässä maailmassa, hän on säilyttävä sen iankaikkiseen elämään. Jos joku minua palvelee, seuratkoon hän minua. Ja missä minä olen, siellä on myös minun palvelijani oleva. Ja jos joku minua palvelee, niin Isä on kunnioittava häntä. Löydätkö mistään muualta tällaista ilmoitusta kuin Raamatussa? Näin korkeaa ilmoitusta mistään tahosta kuin tässä, että jos sinä palvelet Jumalaa, Jumala on kunnioittava sinua. Tarvitsisitko sinä elämässäsi mitään muuta kuin vain tuon tiedon, että kun sinä astelet niitä askeleita Jeesuksen jalanjäljissä, jotka Isä on edeltä valmistanut sinulle jo ennen sinun syntymääsi, että jokaisena askeleen hetkenä sinä tiedät, että oli sinun taipaleesi kuinka onnistunut tahansa tai epäonnistumisia täynnä, kun sinä vain tahdot seurata niitä askeleita, Isä kunnioittaa sinua. Tuossa sanotaan, että jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, niin se jää yksin, mutta jos se kuolee, niin se tuottaa paljon hedelmää. Tässä on, en tiedä näetkö sinä, mutta tässä on kuva vehnän tähkistä. Tämän kaltainen on vehnän tähkä tänä päivänä. Monelle voi olla kaupunkilaiselle nuorelle täysin tuntematon asia enää. Vaikka biologiasta saattaa olla, että siellä tätäkin näytetään, mutta kuitenkin tässä on vehnän tähkiä. Ja kun me sanomme Raamatun sanassa näin, että jos ei nisun jyvä putoa maahan ja kuole, se jää yksin. Tässä me näemme, että nisu ei ole yksin, tuo jyvä ei ole yksin tuolla tähkässä. Siinä tähkässä on kuin kymmeniä näitä jyviä, 20-30 jyvää yleensä, joskus jopa yli 50kin jyvää yhdessä tähkässä. Jyvän pitää pudota maahan tuosta turvallisesta olotilasta, missä se on kaikkien näiden kavereidensa kanssa. Siellä se on turvassa, lämpimässä, sellaisessa olosuhteessa, missä se haluaisi olla ja pysyä. Mutta jyvän pitää pudota pois tuosta turvallisesta ympäristöstä. Sen tulee lähteä tästä muiden seurasta pois ja jättää kaiken turvallisen ja entisen taaksensa. Ja kun tämä putoaa, tämä jyvä, se ei tiedä mihin se putoaa. Se jyvä putoaa täysin tuntemattomaan maahan sille.
Jyvä ei voi vaikuttaa siihen mitenkään itse, mihin se putoaa. On vain luotettava, että Jumala valmistaa jokaiselle oikeanlaisen paikan, oikeanlaisen maaperän, jossa kasvu voi alkaa. Se on uskon askel, se on hyppy tuntemattomaan jokaisen kohdalla. Kasvu voi alkaa, kun hautaamme itsemme jyvän tavoin maan uumeniin odottaen kasvua, jonka Jumala saa meissä aikaan. Ensin pimeässä, maan sisällä kovien kasvukipujen vallitessa, kunnes kova jyvänkuori murtuu ja uusi itu alkaa sieltä työntymään esille ja kasvamaan alaspäin. Pikkuhiljaa se kasvaa ja juurtuu alaspäin syvälle maaperään, että hyvä perustus luotaisiin tulevia tuulia ja myrskyjä varten. Sen jälkeen varsi alkaa työntymään sieltä ulospäin maan pintaa kohden ja valoa kohden. Kun valo ja maan päälle tuleva kaste alkavat ruokkia tuota uutta elämää, niin se puhkeaa ensin taimelle ja lopulta täyteen loistonsa, jos kasvuolosuhteet, ravinteet, veden ja valon määrä on ollut riittävää. Silloin se alkaa tuottamaan moninkertaista satoa toisten hyödyksi. Mutta ensin tarvitaan irrottautuminen vanhasta, turvallisesta olotilasta, putoaminen uskon varassa tuntemattomaan, itselle kuoleminen ja täydellinen luottamus häneen, jolta vain voi tulla meille oikeanlaista kasvua toisten ihmisten hyödyksi. Tämä on jumalallinen tapa kuolla eläkseen. Näin Raamattu opettaa meille oman tahdon kuolemisesta ja sen tärkeydestä. Oman elämämme, jonka Jeesus on lunastanut ja vapahtanut, antamisesta kokonaan eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi ja luovuttamaan kaiken hänen herrautensa alaisuuteen heittäytymällä kuin nisun jyvä hänen kaikkivaltialle käsivarsilleen siinä kutsussa, mihin hän on jokaisen omansa kutsunut palvelemaan elävää Jumalaa ja lähimmäisiämme Jumalan valtakunnan parhaaksi ja edistämiseksi. Kun me näin teemme, niin hän pitää meistä huolen. Hän on luvannut sen. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ennen vanhurskauttaa, niin kaikki tämä teille ohessa annetaan. Hän antaa kasvun, hän vie meidät perille, kun me uskollisena palvelemme häntä kuolemaamme asti. Jeesus sanoi monissa eri tapauksissa, että me emme ole kelvollisia hänelle, jos rakastamme isäämme, äitiämme, veljiämme, sisariamme, lapsiamme tai jotain muuta täällä ajassa enemmän kuin häntä. Eli jos emme luovu niistä Kristuksen tähden. Luukkaan evankeliumin 14. luvussa ja 33. jakeessa Jeesus sanoo näin kovan sanan. Niin ei myös teistä yksikään, joka ei luovu kaikesta, mitä hänellä on, voi olla minun opetuslapseni. Se on itselle kuoleminen, koko elämän antaminen Jumalan tahtoon. Jumala tahtoo tänään kysyäkin meiltä, että olemmeko me todellakin hänen omiaan? Olemmeko todella antaneet koko elämämme eläväksi, pyhäksi, Jumalalle otolliseksi uhriksi? Ja kuuluuko kaikki, mitä meillä on hänelle, jolta kaiken olemme saaneet? Oletko sinä, rakas pyhä, luopunut ja luovuttanut kaiken? Tahdotko palvella häntä hänen antamassa kutsussaan? Älä pelkää lähteä seuraamaan Jeesusta, kun hän on kutsunut sinut. Hän on luvannut pitää kaikesta huolta, ja sen hän varmasti tekee. Älä yritä itse järkeillä sitä, miten hän sen voi tehdä, tai miten se voisi onnistua. Se ei ole sinun asiasi tietää, eikä huolehtia siitä. Jumala huolehtii kaikesta, kun sinä vain annat itsesi kokonaan hänelle. Ja tulet näkemään ihmeellisiä asioita, joita et koskaan aikaisemmin ole voinut nähdä. Oletko antanut koko elämäsi hallintavallan Herran Jeesuksen käsiin? Kuuluu tänään kysymys. Oletko voinut elämäsi kaikissa tilanteissa kääntyä Getsemanen taisteluissasi Isän Jumalan puoleen ja todeta, että tapahtukoon Isä sinun tahtosi, ei minun tahtoni? Entäs kun hän on nähnyt parhaaksi joskus ottaa sinulta pois jotain sinulle rakasta, joka vie sinun aikaasi tai rakkauttasi Herralta pois, niin oletko silloin tyytynyt Jumalan tahtoon ja sanonut silloinkin, tapahtukoon Isä sinun tahtosi, ei minun tahtoni? Et ehkä ole ymmärtänyt sitä silloin,
jos se on ollut sinulle kovin rakas ja mielestäsi hyvä asia. Ehkä joku harrastus, työ, ura, koulutus tai joku esine, tavara tai jokin omaisuus tai jopa joku rakas henkilö sinulle, kun hän on alkanut irrottamaan sitä tai häntä sinulta. Oletko kenties kuvitellut, että olet jo kaiken luovuttanut Herralle, mutta kun sitten Jumalan sormi sattuu johonkin sinun Iisakkiisi, ja Jumala alkaa puhumaan sinulle hänen uhraamisestaan, eli luovuttamisesta hänelle, niin sinä alatkin yhtäkkiä taistelemaan sitä vastaan. Tartut vain entistä lujemmin kiinni Iisakkiisi, ja luulet joskus jopa, että vihollinen pyrkii viemään hänet sinulta. Että tämä on nyt pimeyden työtä kaikki. Joskus se, mikä on kaikkein rakkainta meille, on meille suureksi vahingoksi uskon elämässämme ja kutsussamme. Koska se on tullutkin oikeasti meidän ja Jumalamme väliin. Toinen Mooseksen kirja 34.14 sanoi, että Jumala on kiivas Jumala. Kanaav, hebrean kielen sana, tarkoittaa, että hän on kateellinen omastaan. On omastaan kiinni pitävä. Englannin kielessä tuo käännetty tuo sana on jealous, eli kateellinen, mustasukkainen. Eikä tahdo kenenkään tulevan hänen ja meidän väliimme. Hän tahtoo meidän kokonaan itselleen kuuluviksi. Entä oletko luvannut Hannan tavoin lapsesi kokonaan Jumalalle? Tai puolisosi tai muun perheenjäsenet? Entäpä silloin, kun Jumala onkin vastaamassa rukouksiisi tai lunastamassa antamaasi lupausta? Kun Herra on irrottamassa lastasi pois turvallisesta kasvuympäristöstä, siitä tähkästä, ja haluaisi hänen astuvan omilla jaloillaan elämään itsenäistä elämää ja turvaamaan enemmän Jumalan kuin vanhempia huolenpitoon. Tämä on monesti kova kasvun kamppailu ja kipu, kun nuoret lähtevät kotoa pois. Näetkö silloin Jumalan toimivan vai asetutko sitäkin vastaan? Tai jos puolisosi tahtoo alkaa koko sydämisesti palvelemaan Jumalaa kutsussa, niin asetutko häntä vastaan vai näetkö Jumalan työ menevän eteenpäin ja asetut kannustamaan, rukoilemaan ja siunaamaan puolisoasi hänen kutsussaan? Entäpä seurakunnassa, jossa joku on saanut kutsun alkaa palvelemaan Herran seurakuntaa jossain tehtävässä? Näetkö hänen kutsunsa ja tahdotko vilpittömästi tukea ja kannustaa häntä siinä eteenpäin vai asetutko kadehtien hänen tielleen estäen Jumalan tahdon toteutumisen veljesi tai sisaresi elämässä? Kaikessa näissä on muistettava, että Jumalan tahto on aina paras meille kaikille, vaikka emme sitä aina ymmärtäisikään. Siksi me tarvitsemme näkökykyä lisää tällaisissa tilanteissa ja täydellistä luottamusta isäämme Jumalaan kaikessa. Kaikessa, mitä hän tekee ja mitä hän tahtoisi tehdä elämässämme. Valitettavasti usein me myös ymmärrämme väärin Jumalan sanasta, että mikä olisi Jumalan tahto jossakin tilanteessa, kun se kohtaa elämäämme. Tai pahimmassa tapauksessa emme edes tutki Jumalan sanasta, että mikä olisi Jumalan tahto kyseisessä tilanteessa, vaan turvaamme omaan ymmärrykseemme ja tunteisiimme. Kun Jumala kutsuu meitä seuraamaan jossain kutsussa, niin silloinkin me monesti turvaudumme omaan järkeilyymme ja haluaisimmekin toteuttaa kutsua oman tahtomme mukaisesti, emmekä Jumalan tahdon mukaisesti. Mutta tiedätkö, silloin palvelemisemmekin on vain lihan tekoja. Joskus, rakkaat pyhät, elämäämme tulee erittäin vaikeita asioita ja kohtaloita, joita me emme koskaan ehkä kykene ymmärtämään täysin. Puhun sinulle nyt sellaisista asioista, jotka ovat varmasti kipeitä asioita monille, ja toivon mukaan tämä voisi auttaa sinua ymmärtämään myöskin Jumalan tahtoa näissä tilanteissa, ja kuinka ehkä sinä et olekaan taipunut Jumalan tahtoon. Esimerkiksi lapsen syntymä, jos lapsi menehtyy ennen syntymää, se on kova paikka. Lapsen syntyminen vajavaisena tai lapsen vammautuminen tai sairastuminen ja kuoleminen tai jonkun rakkaan läheisen tai puolison sairastuminen ja kuoleminen tai hänen tapaturmainen poislähtönsä tai joku muu elämän tragedia, ne ovat kovia asioita. Ne ovat erittäin raskaita asioita kohdata ja ymmärtää, kuinka Jumalan tahto on voinut olla tällainen.
Joskus me joudumme rukoilemaan vuosien tai vuosikymmentenkin ajan jonkun läheisen puolesta, jota on kohdannut joku onnettomuus ja sen seurauksena kenties vammautuminen tai muuten sairastuminen tai muu kärsimys, emmekä me näe Jumalan vastausta lainkaan. Usein kuitenkin lopulta läheinen kuolee, vaikka tiedämme, että Jeesukselle on annettu kaikki valta taivaassa ja maan päällä parantaa sairaita ja herättää jopa kuolleitakin tänä päivänä. Tällaiset tilanteet syövät uskoamme, luottamustamme Jumalaan ja hämmentävät ja ymmärrystämme Jumalan tahdosta. Mutta entäpä, jos olemmekin itse taistelleet Jumalan tahtoa vastaan? Entäpä jos Jumalan tahto olisikin ollut, että olisimme tällaisissa tilanteissa kuolleet täysin itsellemme? Olisimme tulleet nisunjyvän kaltaisiksi ja pudonneet maahan kuolleina itsellemme ja omille haluillemme ja toiveillemme. Jospa Jumala olisikin tahtonut taivuttaa meidän tahtomme hänen tahtoonsa tällaisissa kipeissä kohtaloissa, jotka rakkaita läheisiämme kohtasivat tai kohtaa. Olemmeko me kyenneet koko sydämestämme luovuttamaan tätä sairasta, vammautunutta tai muuten kärsivää lähimmäistämme kokonaan aidosti Jumalan käsiin? Itselle kuolleina, jopa toivollemmekin siitä, että hän voisi vielä parantua Jumalan ihmeen kautta. Ja nöyrästi taipua Jumalan edessä sanomaan, kuten Jeesus Getsemanessa sanoi, Appa Isä, kaikki on mahdollista sinulle. Ota pois minulta tämä malja, mutta ei mitä minä tahdon, vaan mitä sinä. Joskus me taistelemmekin Jumalaa vastaan, kun emme ymmärrä taipua hänen tahtoonsa kaikissa tilanteissa. Ja koska Jumala on armollinen, pitkämielinen ja suuri laupeudessaan, ja hän kunnioittaa meidän vapaata tahtoamme, eikä tee meille väkipakosta mitään, niin hän odottaa kärsivällisesti, että saisi meidät taipumaan tahtoonsa ja ymmärtämään sen, että se olisi meille parhaaksi. Ja sen lisäksi Jumala tahtoisi monesti säästää meidät turhilta vuosien kärsimyksiltä, murheilta, pettymyksiltä, taistellessamme oman tahdon tiellämme, toivoen vain oman tahtomme toiveemme toteutumista, eikä yksin Jumalan tahdon toteutumista. Tällaisissa tilanteissa läheisten rakkaiden veljien, sisarien sekä myös valitettavasti meidän Herran palvelijoidenkin inhimillisyys ja sielulliset tunteet ovat useimmiten vain vahingoksi. Jokainenhan meistä tahtoo lohduttaa, se on luonnollista. Jokainen meistä haluaa tuoda toivoa, jopa Jumalan sanaa lainaten, ja jotkut jopa tuovat niin sanotusti profetian sanaakin kärsivälle itselleen, tai hänen läheisilleen tällaisissa tilanteissa, vaikka se usein onkin vain sielullista, eikä Jumala ole mitään sellaista puhunut. Tällainen saa lopulta aikaan vain tuhoa ja lisää pettymyksiä asianomaiselle. Kerron ihan lyhyesti omankohtaisen kokemuksen, että voit ymmärtää vähän perspektiiviä tällaiseen tilanteeseen. Keski-Suomessa oli mies, joka sairasti syöpää vuosikausia. Hänen puolestansa rukoiltiin. Hän tutustuin yli 3 vuoden aikana tähän mieheen ja hänen perheeseensä. Heistä tuli hyvin tuttuja ja rakkaita minulle. Vaimo oli harras uskova rukoilija. Ja monessa seurakunnissa kannettiin tätä miestä, niin meidänkin tilaisuuksissa siellä Keski-Suomessa. Monta kertaa hänen luonaan käytiin rukoilemassa. Vaimo ja mies oli kuitenkin koko ajan toivekkaina ja aivan varmoja siitä, että Jumala parantaa miehen. Heillä oli omien sanojensa mukaan vahva usko ja luottamus siihen. Ei ollut mitään epäilystä. Vuosia kului ja tuo samainen usko heillä säilyi. He vetosivat Jumalan sanan lupauksiin, tarttuivat kiinni kaikkiin sanomiin, mitä he kuulivat, ja profetioihin ja niin edespäin. Itseäni aina häiritsi, kun minä olin mukana joskus aina siellä rukoilemassa ja kuuntelemassa, kun toiset rukoilivat, ja tuli näitä profetioita.
Minusta tuntui, että ne olivat sielullisia profetioita. En uskaltanut sanoa mitään, ja itsellä oli sellainen tunne, että kun rukoilin kovastikin tämän perheen ja miehen puolesta, en koskaan saanut sitä ymmärrystä, että Jumala tulisi hänen parantamaan. Minä ajattelin Jumalan edessä monta kertaa, että mikä minun sydämtäni vaivaa, kun minä tällä lailla koen. Onko minussa joku vika? Kun sitten asiat meni siihen pisteeseen, että tauti meni eteenpäin koko ajan, ja vuosi 2011 tuli, niin silloin Venäjältä tuli eräs pastori ja erässä tilaisuudessa pastori tuli ja rukoili ja sai sanoman ja meni tämän miehen ja vaimon luokse ja sanoi, minulla on nyt teille kova sana tuoda Herralta. Herra tahtoo ottaa miehenne kotiin. Mutta he eivät kuunnelleet, eivät ottaneet kuuleviin korviinsa. Ei varsinkaan vaimo, joka yritti kaikella uskollansa kannatella miestänsä loppuun asti. Hän kieltäytyi hyväksymästä. Tilanne jatkui siis samantapaisena. Toivo, varmuus, että Herra parantaisi, jatkui heidän puolellansa. Siitä pidettiin kiinni kynsin ja hampain, eikä epäuskolle annettu pienintäkään sijaa. Ei omasta eikä myöskään toisten puolesta. Ne sammutettiin välittömästi, jos joku alkoi edes epäilemään heidän läsnä ollessansa. Kuukausia kului siitä. Olin itse jo jättänyt tuon Keski-Suomen palvelutehtävän keväällä tuona 2011 vuonna. Ja olin kotona eräänä aamuna kesäkuussa. Herra herätti minut aamulla kello 5. Käski nousta ylös ja sanoi nimeltä tämän miehen. Sanoi, että jätä Juha hänelle jäähyväiset. Minä ihmettelin kovasti. Mietin, rukoilin, että miten minä nyt tälle miehelle voin jäähyväiset jättää. Ja mitenkä minä täältä kaukaa sen voisin nyt tehdä. Kun sinä rukoilin ja tuskailin sen asian kanssa, niin koin selvästi, että minun tuli kirjoittaa tälle veljelle viesti. Pyysin Herralta siihen ohjausta, mitä kirjoitan. En tiennyt silloin, mikä oli hänen tilansa, kuinka pitkälle se syöpä oli levinnyt ja oliko mitään tehtävissä enää. Mutta uskossa toimin Herran ohjeiden mukaisesti. Kirjoitin seuraavalaisen viestin tälle veljelleni. 16.6.2011. Tervehdykseni rakkaalle veljelleni tahdon lähettää. Kiittää kaikista yhteistä hetkistä, jotka Herra Jeesus antoi meidän kokea. Ihmeellisellä tavalla hän johdatti polkumme yhteen. Hetken sain kulkea rinnallasi tällä elontiellä. Paljoa en pystynyt antamaan enkä auttamaan, mutta sen sijaan sain itse sitäkin enemmän. Olit aina altis Herran hiljaisena soturina olemaan käytettävissä ja monesti teki Herra työtänsä tietämättäsi kauttasi. Turvallista on jäädä isän syliin ja kiittää kaikesta armollista Jumalaa, joka rakkautensa tähden sinutkin omaksensa osti. Matkamme ei ehkä enää täällä kohtaa, vaikka sydämessäni saan päivin ja öin sua kantaa. Tapaamisemme on jälleen kuitenkin riemua ja onnea täynnä, tapahtuipa se missä sitten Herra tahtookin. Aikamme on yksin hänen kädessään. Ja siksi hän tietääkin parhaiten kaiken merkityksen. Näin tahdon välittää muistamiseni ja tervehdykseni rakkaan Herramme Jeesuksen nimessä, että sydämesi ei täytä murhe eikä suru siitä, että ajallinen paimen olisi sinut unhoittanut. Tärkein lohtu on kuitenkin se, että meidän hyvä paimenemme ei koskaan nuku eikä torku, ja hän valvoo meitä millimetrin tarkasti kaikessa. Herra on sinun paimenesi, ei sinulta mitään puutu. Viheriäisille niityille hän vie sinut lepäämään. Virvoittavien vetten tykö johdattaa. Lohdutuksen Jumala kanssanne, rakkaan ja siunaavin terveisin Juha veli Kristuksessa. Sain myöhemmin tietää, että tämä vaimo oli lukenut tämän viestin. Siinä yhteydessä hän oli joutunut jonkinlaiseen Herran puhutteluun.
Herra oli saanut vihdoin vaimon sydämen avautumaan ja ymmärtämään, että hänen täytyy suostua isän tahtoon kokonaan miehensä osalta. Hänen sydämensä oli murtunut tuona päivänä Herran edessä, ja hän oli itkien vihdoin luovuttanut miehensä kokonaan kaikkivaltian isän Jumalan armollisiin käsiin. Luovuttanut myös vuosia kestäneen taistelunsa. Hän irrotti otteensa tuosta jyvästä, päästi sen putoamaan tähkästä hänelle tuntemattomaan maahan, mutta kuitenkin Jumalan turvallisiin käsiin. Kun seuraava päivä tuli, olin ajelemassa Tampereen suuntaan, Oriveden ja Tampereen välillä. Aamulla Jumalan pyhä henki yhtäkkiä tuli minun ylleni. Aloin ylistämään Herraa voimallisesti autossa. Se oli jotain ihan erikoista ja poikkeuksellista, mitä en ollut koskaan aikaisemmin kokenut, enkä sen jälkeen. Aloin itkemään ilosta, kun ylistin Herraa kielillä ja välillä suomeksi. Tunsin aivan, kuinka enkelit taivaasta lauloivat minun kanssani tuota ylistyslaulua. Jossain hengen maailmassa he yhtyivät tähän lauluun. Yhtäkkiä se loppui, kun sitä oli jatkunut jo pitkään. Silloin ihmettelin, mistä oikein oli kysymys, ja sisimpääni tuli ilmoitus, tämä veli on nyt päässyt kotiin. Siitä itku jatkui ilon kanssa, kun ylistin ja kiitin Herraa ajaessani autolla pitkän aikaa. Seuraavana päivänä sain kuulla, että tämä veli oli edellisenä päivänä noin kello 10 aikaan saanut muuttaa taivaan kotiin Jeesuksen luokse. Se oli sama ajankohta, kun ylistin autossa taivaan enkelien kanssa Herraa. Halleluja. Ystävät rakkaat, itselle kuoleminen, kaiken luovuttaminen on joskus kipeää meidän elämässämme. Mutta meidän on turvallista luovuttaa kaikki, aivan kaikki taistelumme, rakkaimpamme, oma elämämme kokonaisuudessaan, Jumalan turvallisiin käsiin. Hän monta kertaa haluaisi säästää meitä monilta kärsimyksiltä, mutta joskus me pidämme kiinni liian pitkään. Tutkimattomat ovat Herran tiet. Etsikäämme siis Jumalan tahtoa, taipukaamme kaikessa hänen tahtoonsa, kun hän tahtoo meitä taivuttaa. Niin sun jyvän pitää pudota maahan ja kuolla, että hänen hyvä tahtonsa saisi tapahtua. Aamen. Isä, me kiitämme tässä lopuksi sinua ja kiitämme siitä, että sinä olet antanut meidän olla täällä poikasi Jeesuksen nimessä koolla. Isä, olet tämmöisen sanoman antanut minun puhua täällä ja sinulla on joku tarkoitus meidän sydämeemme ja meidän elämäämme. Ja Isä, kiitos, että sinä puhuit tänäkin päivänä jokaiselle, jolle sinä tahdoit tämän kautta jotain viestittää. Anna Herra meidän ottaa vastaan kaiken sen, minkä sinä olet meidän sydämellemme laittanut. Ja anna meidän ottaa askeleita elämässämme sen sanoman ja sanan mukaan, mikä sinä meille annat. Sinun sanasi on aina turvallista ottaa vastaan, koska me näemme, että se on Raamattuun kirjoitettu. Herra, anna meidän tutkia, Herra, elämäämme tänäkin iltana, tänäkin päivänä, Herra, että onko meillä kaikki todellakin luovutettuna sinun käsiisi. Olemmeko me uskaltaneet nisun jyvän tavoin pudottaa tai pudottautua näissä asioissa kokonaan tuntemattomaan, mutta turvalliseen Jumalan huolenpitoon. Herra, johdata jokaista kuulijaa, avaa jokaisen sydämen käsittämään ja ymmärtämään sinun tahtoasi elämässä, niin minun kuin kuulijoiden. Ja Herra, johdata tätä tietä eteenpäin, että me voisimme kulkea sitä sinun tahtosi mukaisesti, koska se on ainoa siunattu tie meidän elämässä. Herra, kiitos, että sinä siunaat ja olet niiden kanssa, jotka kärsivät tänä päivänä läheistensä tähden, joilla on vaikea elämässä, joilla on ahdistusta ja joilla on puutetta, joilla on sairauksia, joilla on kenties vammoja tai mitä tahansa, jotka ovat kuoleman kielissäkin kenties. Herra, auta, että jokainen osaa irrottaa otteensa myöskin sellaisessa tilanteessa ja sanoa kaikessa, tapahtukoon Isä sinun tahtosi, ei minun tahtoni, ja tyytyä meidän nöyrästi siihen, että sinun tahtosi on aina paras.
tuntui miltä tahtoi ja näytti miltä tahtoi. Kiitos Isä kaikesta ja kunnia Jumalalle ja aamen Jeesuksen nimessä. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Hänen valttinen armo on mulla, minä kurja ja kiusattu. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Musta ja saastainen kurja, olen hyljälle kitlattu. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Mikä armosi mitta, oi Herra, minun kohdalle määrätty. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Tässä turhasta kiitänkö vielä, kadotuksesta nostettu. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, taivassa parhaiten kiitän, kun on turhelus riisuttu. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Sinne saatankin kohta jo tulla, minä armolla kruunattu. Ole kiitetty Herrani Jeesus, ole kiitetty, kiitetty. Minkä viivyn sen uskossa viivyn, olen hyljässä turvattu. Ole kiitetty Herrani Jeesus.